Mä oon Juha Lehtonen ja opiskelen liiketaloutta ja tietojen käsittelyä viimeistä, eli 4 vuotta Laureassa. No jos mä oon ihan rehellinen, niin mä haen ehkä opinnoilta sellaista eräänlaista downshiftaamista. Ja mulla oli joskus joku suositellut nimenomaan IT-tradenomin koulutusta, ja kun mä siinä kohtaa kattelin niitä vaihtoehtoja, niin mä totesin, että se tradenomi mieluummin kuin insinööri ehkä itselle, koska olin myös ollut vähän niin kuin yritysmaailman kanssa tekemisissä aiemman työelämän kautta, niin päädyin sitten hakemaan tänne. Se vähän yllätti, että niin kuin huomasi ennemmin tai myöhemmin, että kun välillä jossain niin kuin pienryhmä tekemisessä ei alkanut tapahtua, niin sitä saattoi huomata, niin kuin, että alkoi itse olemaan se henkilö, joka niissä potkii sitä tölkkiä eteenpäin. Ehkä vähän tulin kouluun sillä niin kuin lähtöajatuksella, että rupeisin ohjelmoimaan tai koodareksi, mutta sitten kun mä sitä jonkin aikaa täällä harjoittelin niiden kurssien osalta, niin totesin, että ehkä jotain muuta sittenkin. Sitten mä totesin, että toi niin kuin niin sanottu UX-suunnittelu tai käyttäjäkokemussuunnittelu kiinnostaa. Ehkä nyt sanotaan ensimmäiset vuodet vielä tästä eteenpäin vielä sitä niin kuin uuden ammatin ja siihen kuuluvien työtehtävien opettelua. Ja tavallaan, että tulee itselle myös semmoinen olo, että ei ole enää semmoinen niin paljon pelkkä puuhasteli, vaan semmoinen vakavasti otettavampi ammattilainen, kun saa vähän sitä työkokemusta vyön alle. Niin ehkä täytyy siitä aloittaa. Niin ja tietysti sitten on semmoinen vanha vitsi, mikä tulee sieltä jostain menneisyydestä. Kun on ollut vähän semmoisessa IT-alan startupissa töissä, niin aina naureskeltiin toisillemme jossain asiakaspalvelutiskille. Kyllä me ollaan kaikki IT-miljonäärejä joskus tulevaisuudessa. Mutta se vaatii sitten jo vähän jotain yritystoimintaa ja muuta, mutta ei sekään hassumpi juttu olisi. Jos mä mietin mun omien kokemuksien kautta, niin voisin ihan vilpittömästi suositella Laurean tietojen käsittelyopintoja kaikille, ketä kiinnostaa jossain määrin moderni digitalisoituva maailma tai miten nämä älypuhelimet toimii tai miten tietokoneet toimii. Jos sulla on mitään semmosia intressejä ja sä haluaisit ehkä työskennellä sellaisten asioiden parissa lähitulevaisuudessa, niin siitä vaan paperit sisään.